Kirkolla on oma ympäristökasvatuspalkinto ja se on muutaman kerran jaettu palkinto, joka jaetaan joka toinen vuosi. Ja vuonna 2020 kirkkohallituksen täysistunto on päättänyt jakaa vuoden 2020 kirkon ympäristökasvatuspalkinnon nuorisotyön ohjaaja Heidi Granströmille. Onneksi olkoon. Kiitos. No, miltä tuntuu saada tällainen huomionosoitus ja palkinto? Tuntuu kyllä hienolta ja hyvältä, mutta sitten samaan aikaan vetää aika nöyräksi, kun ajattelen, että varmaan eri puolilla Suomea seurakunnissa tehdään paljon hyvää ympäristötyötä ja olen vain yksi toimija muiden joukossa niin kuin tällä kentällä, mutta kiitollinen totta kai. Mm. Jos kerrot vähän, että miten ympäristötyö näkyy sun työssäsi, mitä kaikkea sinä ja te yhdessä teette tämän kasvatustyössä ympäristötyön hyväksi? Joo. No oikeastaan tämä vuosi nyt on ollut aika poikkeuksellinen, niin kuin kaikilla varmasti, mutta että tässä nyt te kuluneina vuosina, niin esimerkiksi viime vuonna oli, tai vuonna 2019 oli meillä tämmöinen nuorten luontoryhmä, jonka kanssa tehtiin sitten erilaisia esimerkiksi kestoekotuotteita ja oltiin pienellä porukalla Saksassa nuorten ilmastokonferenssissa osallistujina. No sitten tietysti se, että kuullaan aina sitä, että myös niin kuin minkälaisia toiveita nuorilla on, minkälaisia ajatuksia heillä näiden teemojen äärellä on ja kannustetaan heitä vaikuttamistoimintaa. Että ollaan oltu mukana ilmastomarssilla ja nuorten ilmastolakossa ja somemielenilmauksissa ja muissa aina mahdollisuuksien mukaan. Ja nuori on tehnyt muun muassa banderollin meillä niin kuin just tätä tarkoitusta varten. Viime keväänä sitten, kun puhutaan paljon näistä hyönteisasioista, hyönteiskadosta, niin kannustettiin lapsia ja nuoria tekemään hyönteishotelleja ja tarjottiin materiaaleja sitä varten. Ja on ollut kevätseurantaa lapsille ja metsäkirkkoja ja kaikenlaista. Ja tietysti semmoinen hieno juttu, missä sai olla mukana, niin oli toi Vihreät riparit 2.0 päivityksen tekeminen. Että siihen liittyen sitten myöskin työkavereille tein vähän sellaista materiaalia, että miten he voisivat ympäristöasioita ripareilla nuorten kanssa käydä läpi. Ja nyt sitten ensi vuonna olisi tarkoitus lähteä päivittämään meidän ympäristöohjelmaa uuden ympäristödiplomin mukaiseksi. Että semmoista tavallaan aika semmoisia pieniä juttuja, mutta sitten myös semmoista kehittävää työtä kuitenkin. Sä oot ollut tässä ympäristötyössä aika monta vuotta jo mukana. Niin kuinka katsot, että seurakunta ja kirkko ovat näiden vuosien varrella muuttunut näissä ympäristöasioissa? Joo. No kyllä mä ajattelen, että ympäristö- ja ilmastoasiat on nyt jotenkin vahvemmin esillä. Ja ollaan tultu myöskin tietoisemmiksi siitä nuorten ilmastoympäristöhuolesta, mikä toki on ollut jo niin kuin pitempäänkin läsnä, että itsekin tiedän jo 90-luvulla olleeni ympäristöahdistunut nuori, että ilmiö sinällään ei ole uusi. Mä ajattelen, että on tärkeää, että etsitään keinoja, että miten me voidaan niin kuin myöskin tukea nuorta sen niin kuin ympäristöahdistuksen keskellä. Ja onhan se tosi hieno juttu, että nyt on esimerkiksi tämä hiilineutraali kirkko 2030 tavoite, mitä kohti sitten kuljetaan. Ympäristödiplomi on juuri uudistettu, mikä antaa myöskin semmoisia selkeitä askelmerkkejä niin kuin sitä ekologisempaa, kestävämpää tulevaisuutta kohden. Tässä kirkon ympäristökasvatuspalkinnossa on yksi mielenkiintoinen piirre, nimittäin se, että paitsi että sä saat niin kuin kunniakirjan ja kukkia ja huomiota ja tämä asia sinällään tulee niin kuin huomioon otetuksi ja menee eteenpäin, niin sä saat myöskin päättää, että mikä on se konkreettinen toimenpide, joka on tämän palkinnon niin kuin käytännön toteutus. Niin mitä ajattelet, mikä se on tänä vuonna, jonka sinä päätät, jonka kirkkohallitus vie sitten toteen? No, mun mielestä olisi tärkeää, että jotenkin kasvatuksen alan ihmiset, työntekijät sais lisää osaamista jotenkin vaikkapa näiden ympäristötunteiden käsittelyyn. Mä ajattelisin niin, että esimerkiksi niin kuin vihreiden ripareiden sanoman eteenpäin vieminen olisi niin kuin edelleenkin tärkeä juttu.
ja niin kuin semmoinen, että annettaisiin konkreettisia välineitä myöskin työntekijöille siihen, että miten näitä asioita voidaan niin kuin nuorten kanssa käydä läpi tai lasten kanssa käydä läpi. Et jotenkin toivoisin, että tänä vuonna rahaa käytettäisiin siihen, että koulutettaisiin jollakin lailla kasvatuksen ammattilaisia. Jotenkin ehkä näkisin myös tärkeänä sen, että miksi tätä rahaa siihen tarvii, niin että se olisi myös semmoista ilmastokoulutusta, jolloin ei tarvitse niinku osata perustella sitä esimerkiksi niinku esimiehille tai esihenkilöille, että miksi niinku tämmöiseen tarvitsisi päästä osallistumaan, että silleen matalalla kynnyksellä pääsisi mukaan, niin mä näkisin semmoisen tärkeäksi. Okei, no näin tehdään. Eli järjestämme työntekijöille suunnattua ilmaista kautta erittäin edullista koulutusta, joka vei vihreitä ripareita eteenpäin ja koko kasvatustyötä. Joo. Tehdään näin ja kiitos tästä ja vielä kerran lämpimät onnittelut. Kiitos paljon.